Joo, tässä taas. Venäjä on kuulemma vallannut sen Bakhmutin kaupungin sinänsä Ukrainassa. Tosi siitä on ristiriitaisia tietoja. Ukraina sanoi, että ei ole vallannut. Venäjä sanoi, että on vallannut sinänsä. Ja nyt tällä kertaa ei oikeasti ei täysin tiedetä, onko se vallannut vai ei. Se on kai tulkintakysymys, onko se vallannut se keskusta ja lasketaanko lähialueet siihen mukaan, kuuluuko ne kaupunkiin tai muita vastaavaa. Tiedän, miten tässä käy. Bakhmutia sanottiin, no kuinka kauan siellä on tapeltu. Koko talvia siitä eteenpäin sinänsä, että onko se nyt lopulta vallannut. Kaupungin, joka on täysin raunioina. No, presidentti Zelenski sanoo sitä suurin piirtein Hiroshimaan vertaa. No, onneksi ei ydinpommia käytetty, mutta pikkuhiljaa tykistöllä ja muilla, niin se on raunioina se paikka. No, miten tästä eteenpäin sitten? Lisää lihaa vaan kai ja ruumita rintamalle. Tässä on hieman juttua siitä, miten Venäjällä ollaan värvätään jopa 65-vuotiaita kuulemma sota. Tiedän, miten paljon tässä on totta, mutta ainakin hieman, että jonkinlaista vanhaa joukko-osastoa Siperiassa paikallisten lähteiden mukaan pistetään koko, että palvelukseen kutsutaan reserviupseereita aina 65 ikävuoteen asti, että no, tämähän on kiva. Hei, estetään tulevaa eläkepommia sinänsä. Ehkä niistä ihan vanhemmista vielä ihmisistä, niin ne on liian vaivalloisia. Mutta kai tämä Venäjän taktiikka on. Laitetaan ne tykiruoka siihen eteen, sitten tavalliset ja lopuksi sitten eliitti, että niiden tarkoitus on väsyttää vaan niitä hyökkäjiä sitten, kun Ukrainan vastahyökkäys on kai alkamassa. Vai saa nähdä, tuleeko vai keskittyykö Ukraina vaan odottamaan ja tuhoamaan huoltoa sinänsä. Kukaan ei tiedä tässä vaiheessa. Sodan sumu on paksua ja no, se on tämä nykyinen tilanne kai sinänsä. Mutta tämä on kai tällainen kulutussodan piirre sinänsä. Siellä taistellaan ja jauhetaan sitä lihamyllyä, kunnes jotain antaa periksi. Tietyllä tavalla tämä jälleen paluuta siihen ensimmäiseen maailmansotaan tietyllä tavalla. No, siinäkin on se, että kulutetaan vihollisen resursseja niin paljon, että lopulta sillä ei ole enää resursseja käyttää muualla. Ukraina sanoi, että se onnistui tässä, että tämä on hyvä tappio. Voittosuhde sinänsä, että jos ne menettää mitä, 1:3, 1:5 vai 1:7 sinänsä. Tiedä häntä, kuinka paljon tässä on totuutta. Yleensähän se on kyllä sinänsä, että kun on puolustaja, niin hyökkäjä kokee suuremmat tappiot yleensä. Ja ehkä se on Venäjällä nyt havaittu, että hei, takki tulee aika rajusti lihaa vaan lisää sinänsä. Että eli tämä on tämä nykyaikainen sota. Tällä hetkellä sinänsä. Paluttu klassikseen ensimmäiseen maailmansotaan. Ja mä näen, että tässä niin kukaan näe, että kukaan ei ole antamassa periksi. Venäjä vaan hakee niin kuin Siperiasta ja muualtakin vähemmistökansalaisuuksia ja muitakin sinänsä ongelmatapauksia, tyhjentääkään vankiloita. Ja pistää vaan lisää ruumiita kehiin. Ukraina ei ole luovuttamassa. Ehkä ne, jotka tietää, mikä Holodomori oli, Ukraina katsoi, jos se häviää sen, niin se on tulevaisuus heille sinänsä. Eli tässä kumpikin osapuoli taistelee, kunnes ei enää pysty taistelemaan. Eli tässäkin jälleen palataan klassikoon. Paljon verta tulee virtaamaan siellä, kunnes se on rautaa palaa ja siviilit kärsii. Onneksi tässä nyt tapauksessa nyt jollain tavalla on rintamalinjat vakiintunut, että siviilit on jollain tavalla sivussa pystynyt olemaan. Sinänsä varsinkin Ukrainan ilmatorjunta on parantunut, niin ne siviilit ei saa niin pahasti enää niskaansa niitä, sitä rautaa, vaikkakin tappioita edelleen niitäkin tulee sinänsä. Mutta katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Ehkä tämä kertoo tätä sotaa nyt tällä hetkellä, tämä Bakhmutin kohtalo. Mitä jää jäljelle? Raunioita ja paljon ruumiita sinänsä. Mutta no, kumpikaan osapuoli ei anna periksi. Eli tämä tulee jatkumaan jonkin aikaa. Tai ehkä Ukraina onnistuu tekemään rajun vastahyökkäyksen, jolloin se muuttuu liikkuvaksi sodankäynniksi ja kävisi niin kuin aiemmin niin kuin isommassa mittakaavassa. Viime vuonna Venäjän joukot murtuu ja joutuu perääntymään. Ehkä se sitten ajaa ne pois maasta ihan kirjaimellisesti, jos näin tapahtuisi sinänsä. Kuinka nopeasti? Tiedä häntä. Mutta loppuisiko se sota siihen? No, en tiedä. Tai sitten se jatkuu vaan uusilla rintamalinjoilla. Siihen asti, kunnes se ei enää voi jatkua. No, lisää verta vaan virtaamaan, rautaa tulee ja no, toivottavasti siviilit ei kärsisi kovin kauheasti, mutta pelkään pahinta. Tässä kaikki. Jatkuu.